viimeisimmässä burgerivideossa, jossa tehtiin tästä minun 40% rasvaa sisältävästä lihasta smashburgereita, jätti aika paljon kysymyksiä ilmoille. Nyt tähän videoon mä oon nostanut 2 muuta jauhelihaa, 17-potkunen sekä 7-potkunen. Ja nyt vertaillaan näitä side by side, ensin pelkän lihan kanssa ja sitten tehdään lopuksi vielä se täydellinen burgeri. Katsotaan vähän miten eri rasvaprosentit käyttäytyy tuossa pannulla. Nyt ihan ensimmäisenä meidän pitää tehdä nämä pihvit. Ja tätä testiä varten mä päätin, että mä teen 80 grammasia pihvejä, jotka ensimmäisessä vaiheessa smashataan kuumalla pannulla. Katsotaan myös kohta tämmöisiä visuaalisia eroja, mitä näissä lihoissa saattaa esiintyä. Ja hyvä kikka, kun tekee burgereita, niin ottaa tällaista leivin paperia ja leikkaa siitä tällaisia pieniä paloja. Ja näihin on sitten kiva tehdä näitä palloja päälle. Eli ihan ekana tehdään pallot. Eli sieltä lähdetään raapimaan 40% lihaa. Oho. Siinä. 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 Sitten tosta 17%. Ja tää 17% on varmaan se, mitä jengi eniten käyttää, jos ei löydä sitä niin sanottua burgerijauhelihaa, missä on yleensä 20% rasvaa. Sitten viimeisenä tää vähän liinimpi versio, eli 7% rasvaa. Tää on semmonen diettiburgeri. Niin kuin varmasti ymmärtää kaikki, niin suurin osa burgerin kaloreista tulee kaikesta siitä vellovasta rasvasta, joka on burgerilihassa sekä kaikissa kastikkeissa. Näin. Ja nyt mä pyörittelen nämä kaikki tällaiseksi palloksi, mutta en hirveästi puristele, eli jätetään sitä ilmavuutta tuohon rakenteeseen kuitenkin, joka tosin sitten smashataan myöhemmässä vaiheessa siihen pannulle, että en tiedä onko sillä nyt sitten lopulta hirveästi väliä, mutta näin yleensä neuvotaan, niin koitetaan tehdä semmosia. Ja kohta käydään myös läpi vähän näitä värieroja ja näköeroja, mitä näissä lihapaloissa on, koska nämä on selkeästi kaikki vähän erinäköisiä. Yes. Eli ihan ensimmäisenä 7% pallo näyttää tolta, eli se on huomattavasti tummempi kuin nämä muut, ei näy niin paljon sitä vaaleita rasvaa tuolla. Sitten vertailun vuoksi siinä on 17%, jos on selkeästi enemmän rasvaa. No totta kai kun siinä on yli tuplat enemmän sitä, enemmän tämmöisiä vaaleita paloja sekä sitten vähän vaaleampi väri. Ja sitten tulee tää mun 40%, joka on entistä vaaleampi kuin nämä muut pallot. Jos se nyt on ihan selvä asia, koska siinä on kaikista eniten rasvaa, mutta tässä mun boltsissa saattaa olla pikkasen pienemmällä silmällä myös myllytetty tää liha. Mutta tästä mä lueskelin ja katselin vähän videoita YouTubesta, niin todella moni smashburger-paikka käyttää tuollaista enemmän jauhettua lihaa smashburgereissa. Esimerkiksi Hamburger American George Motzi sanoi, että sen pitää näyttää tommoselta vähän pinkiltä, jopa makkaratyyliseltä lihalta, jotta tulee se kunnon smashburger-vibaste siihen viimeistelyssä. Fattest flavor. You can see from the blend that it's pretty pink. It's like strawberry ice cream, which means that the muscle fibers and the fat are blended perfectly together, almost like sausage meat. Red muscle fiber mixed with big white chunks of fat, you can't smash that. It's not going to work because all that fat will render out and turn into a sort of a dried out Swiss cheese patty. If you grind, say, twice with your butcher, or you have a grind that looks like it's blended together and it's pink, for example, it'll be the perfect beef for smashing. No, tää on ehkä testi erikseen myöhempää varten. Tänään ei niinkään testata sitä, vaan ylipäänsä tätä makua, minkälainen eri rasvaprosentin omaava liha antaa. Mut jes, sit voidaan aloittaa testit. Eli siitä vaan liesi päälle, pannu kuumalle, ei mitään öljyä pintaan. Nyt mä yritän toki tehdä nämä mahdollisimman identtisesti ja otetaan tosta timeri päälle ja saadaan sitten suurin piirtein sama paistoaika kaikille. Eli mä käytän tällaista lastaa siihen smashaamiseen. Annan olla ehkä noin puoli minuuttia tai niin kauan, että siihen tulee vähän sitä nestettä siihen lihan päälle. Sitten kääntö. Siinä kohtaa ei enää painella sitä lihaa lainkaan. Lisätään vaan suola ja sitten lautaselle. Ai niin, mä tarvitsen jonkun lautasen. Leikkuulauta, niin tähän on hyvä pistää sitten lopputuotteet. Sieltä tulee savua, eli meidän ensimmäinen uhri menee sisään. Oho, sehän lähti hienosti. Eli siinä on boltsi. Ihan vähän aikaa toiselta puolelta, jotta se ruskistuu. Sit sun on helpompi smashata se. Ja siitä.
Noin. Tai no ei se nyt helpompi ehkä smashata, mutta ei tartu niin pahasti kiinni. Sitten tosta vähän suolaa päälle. Ja niin kuin tosta näkyy, alkaa tuo neste tulee tuohon päälle. Se on merkki, että nyt täytyy kääntää. Ja aika on mennyt nyt 40 sekuntia. Kääntö, suolaa. Ja nyt tästä ekasta mä otan esimerkin, eli mä yritän tehdä suurin piirtein saman paksuisia näistä kaikista. Ja niin kuin kohta näette, niin tää ei ole ehkä ihan semmonen smash burgeri, joka oli tistetty aivan pieneksi. About 40 sekkaa lisää ja pihvi on valmis. Pistää se tohon venailee. Ja se on jännä, tossa niinku ei ole juuri ollenkaan mitään rasvaa eikä muuta pannulla, mitä yleensä tällaisen teossa tulee. Mutta se on toki ihan ymmärrettävää. Eipä tuossa rasvaa paljon ollut. Sitten seuraava timeri päälle. Ja siitä lähtee ton näköinen. Vielä tässä kohtaa ei huomaa, että olisi hirveästi eroa. Onko ehkä ihan snadisti juicimman oloinen. 40 sekkaa. Laitanko mä suolaa vielä? Kääntö. No niin, tosta sen näkee ehkä paremmin tältä puolelta. Eli toi pinta on ihan pikkasen enemmän tämmönen kiiltävä, joka toki tulee siitä rasvasta sekä vedestä. Tuossahan nyt siis höyry tulee siitä, että nimenomaan se neste, eli vesi, siellä haittuu myös tosta lihasta. Noin 40 sekkaa ja pois. Okei, se näyttää ainakin vähän mehukkaammalle tossa. Sitten viimeinen. Aletaan pääsee kunnon rasvamääriin. Timeri. Tämähän valahti ihan täysin tuohon pannulle, mutta ehkä se ei haittaa. Ja tää saattaa olla nimenomaan se rakenteellinen ero. Eli jos se olisi vähän karkeampaa niin sanotusti, niin se voisi olla helpompi painaakin tuohon pannulle. Mutta tässä nyt selkeästi tirisee kaikista eniten. Ja se on se rasva, mikä siellä tirisee. 40 sekkaa. Ja kääntö. Pinta on hyvin erinäköinen, täytyy sanoa. Suola. Eli ton näköinen ja kyllä tää on niinku selkeästi juiceimman näköinen näistä kaikista. Mutta edelleen mua vähän ihmetyttää se, että varsinkaan ennen tätä, niin tähän pannulle nyt ei hirveästi tätä rasvaa lopulta tullut. Ei toi 17% nyt kauhean rasvainen sitten lopulta ehkä ole burgerilihaksi. Mutta se on siinä. Otetaan tosta lautaselle ja aletaan vertailemaan. Eli sieltä kun lähtee, niin 7% on tuolla, 17 on keskellä ja 40 on täällä vasemmassa laidassa. Ja niin kuin sanoin, niin yritin tehdä mahdollisimman samalla lailla kaikki. Nämä on vielä lämpimiä, koska näissä meni niin vähän aikaa kuitenkin. Niin veikkaan, että saadaan ihan hyvä testi aikaiseksi. Itse asiassa yksi juttu mua kiinnostaa myös tässä kohtaa. Eli paljon nämä painaa paiston jälkeen. Koska kun nämä oli saman painoisia ennen paistoa, niin onko sillä mitään väliä, että kuinka rasvainen se on, kun katsotaan sitä loppupainoa. No, toimitpas nyt. Eli tossa on 7% rasvalla. Lähtöpaino oli 80, nyt on 63. Eli noin 20 grammaa lähti rasvaa ja vettä. Sitten 17 grammanen 60, eli aika lailla sama, mutta pari grammaa enemmän lähti tosta, joka on siis ihan järkevää. Ja sitten tää meidän 40%, 56. Eli tästä lähti kaikista eniten, melkein se 25 grammaa elopainosta. Mutta toi on ihan järkevä selitys. Tietenkin mitä enemmän sulla on sitä rasvaa, mitä siellä sulattaa, niin sitä enemmän sitä sulaa. Mutta joo, lähdetään maistamaan. Eli siitä 7% naudan jauheliha pikkusuolalla. Ihan hyvä. No nyt on kunnolla suolaakin verrattuna viime testiin. Ei missään nimessä paha. Voisin ihan hyvin kuvitella itsekin käyttäväni tätä jopa hampurilaiseen. Ehkä ihan vähän tämmönen kuivahko, jonka siis maistaa tossa helposti, varsinkin kun enemmän syö. Mut sit jos tähän lisää jotain juustoa tai jotain muuta, niin eipä siinä olisi mitään. No sitten, kattokaa. Tästä huomaa niinku aivan selkeästi tästä 17%, että tässä on enemmän. Tää on siis juicimpi. Maistetaan.
Aivan kuin yö ja päivä. Siis paljon parempi burgeri kuin toi 7%. Vaikka mä sanoin, että totakin voisin syödä, niin tätä mä voisin syödä niinku 2 kertaa mieluummin. Todella hyvä. Enemmän rasvainen maku, vähemmän semmonen lihamainen maku, mutta silti siinä ei niin paljon rasvaa, että se lihanmakukaan ei ole niinku täydellisesti maskaantunut. Ja sitten, kattokaa toi oikein tirskuu rasvaa, tää 40%. On tää siis ihan selkeästi rasvasin. Oh. Tää on aivan erilainen kuin mitä viime testissä. Tää koostumus, toki kun tää koostumus on muutenkin erilainen, tää on tämmönen paljon pehmeämpi. Ja niin kuin sanoin, niin tää rasva vaan tirskuu tästä. Tää maistuu siis näistä kaikista ehdottomasti parhaalle. Nyt viimeksi, minkä virheen me tehtiin, niin se mun parilla siinä Napoleonissa oli aivan liian kuuma. Se oli niiden koko niin sanotusti alkukuvausten ajan siinä täysillä. Ja sitten kun me heitettiin nuo pihvit siihen, niin se oli vaan aivan liian kuuma. Sieltä lähti liikaa niitä nesteitä. Ja koska vaikka sen Maillardin reaktion saamiseksi, eli tuon todella rapean ja mustan pinnan saamiseksi, se neste on saatava pois siitä lihan pinnasta. Muutenhan se ei luonnollisesti ruskistu. Niin jos se on liian kuuma ja se neste lähtee todella nopeasti veksieltä ja kaikki ne rasvatkin sulaa siinä niin nopeasti, että siihen ei sitten jää mitään muuta kuin semmoinen kuiva käppyrä. Ja niin meille oikeasti kävi. Tässä on pikkasen ongelmana nyt tämä rakenne. Täytyy katsoa, miten toi seuraava smashburgeri menee, mutta vaikka mä halusinkin tästä tällaista, niin tietenkin tällaista on vähän ikävä käsitellä. Siinä kylläkin siinä viime videossa ei ollut mitään tällaisia ongelmia, että se olisi hajonnut kesken paisto. Mut joo, tää on näistä kyllä voittaja. Mut nyt taas tullaan sitten siihen, että mitä haluaa. Haluatko enemmän semmoista pihvimäistä makua vai haluatko enemmän semmoista juicy ja rasvan makua? Niin tässä nyt on 2 ääripäätä. Mennään seuraavaan testiin. Ai niin, ja nyt nämä kaikki käyttämättömät lihat mä laitan pussiin. Mä voin sitten hyödyntää ne myöhemmin jossain ruuassa. Koska nyt kun nämä kaikki rasvaprossat tosta sekoittaa, niin siitähän tulee hyvä kombo, eikö vaan? Ja nyt oli hyvä suola myös kaikissa. Sanoisin, että tämä ensimmäinen testi oli oikein onnistunut. Mut sitten toinen vähän mielenkiintoisempi juttu. Mitäs jos me tehdään vähän semmonen paksumpi burgeri? Eli ei tehdäkään sitä sellaista perus smashburgeria, vaan tehdään tämmönen niinku hybridimalli. Eli mulla on tämmönen muotti tässä. Mä painelen tän ihan kevyesti tähän muottiin. Ja paistellaan jokaista tällainen vähän paksumpi burgeri. Samalla ajalla, samalla lämpötilalla mä yritän saada ne kaikki yhtä aikaa tähän pannulle, niin saadaan reilu peli tästä. Ja sitten samanlainen suola. Siellä joku kommenteissa viime videossa sanoi, että kannattaisi tehdä vähän paksumpia, niin no katsotaan kannattaako. Mä jotenkin haluan uskoa, että tämmöisessä burgerilihassa toi smash-homma toimii, mutta sitten taas toisaalta mä vähän ajattelen ehkä jokaista burgerilihasta samalla tavalla. On totta kai semmonen niinku kunnon lihaisa burgeri, niin todella herkullinen ja hyvä, varsinkin jos se on jätetty vähän sellainen medikaksi. Nyt katsotaan saadaanko me jätettyä tää yhtään medikaksi. Riittääkö mulla skilli? Tosta pistetään toi päälle. Ja nyt tässä ei oteta huomioon sitä, että nyt kun on samalla pannulla, niistä saattaa irrota sitten nesteitä, jotka voi vähän sekoittua. Mä luotan siihen, että kun se on vähän paksumpi, niin se ei tule vaikuttaa lopputulokseen. Kohtahan se nähdään. Okei, siellä alkaa olla lämpöä. Eli tossa on 7, tossa on 17 ja tossa on 40. Eli siitä lähti tirisemään ja niin kuin näkyy, niin 7 alla ei hirveästi tapahdu mitään actionia. 17 alla tapahtuu paljon enemmän tämmöistä rasva-actionia. Ja 40 alla tapahtuu vielä enemmän tämmöistä rasva-actionia. Eli kyllä se rasvan määrä tässä huomaa ihan selkeästi. Ja eron. Suolaa. Ne vois olla jo kääntövalmiita varmaan, jos me halutaan vähän medikkaa. Eli tosta 7, 17, 40. Okei, siinä ihan jännät tulokset. Tässä kohtaa ei juurikaan huomaa edes eroja. Sanoisin, että kaikissa on aika samannäköinen pinta. Toi 40 selkeästi niin sanotusti murennoista, mutta se johtuu taas siitä rakenteesta. Muuten aika samannäköisiä veijareita. Siihen vielä suola. Yes. Sitten pois. 7, 17, 40.
Nyt mä oon näkevinäni pienen eron tässä ja mä en ole ihan varma mistä se johtuu, mutta omasta mielestä tää 7 on kaikista kalpein näistä. 17 on vähän paremmin ruskistunut ja 40 on niinku kaikista tummin, jos katsoo noita ihan vierekkäin. Että onko se sitten tavallaan se rasva, joka sen on aiheuttanut jotenkin, kun se rasva itsessään hän ei tee mitään Maillardia tähän, eli se on se liha, mikä tummuu, mutta sitten kaikista tummimmat on noin kaikista rasvasimmat, että onko se sitten niin, että se rasva tavallaan tummentaa sitä lihaa tiettyyn pisteeseen, kun se kuumenee tossa. Tää menee niin tieteeksi, että mä en osaa sanoa, mutta jos joku tietää siellä kommenteissa, niin kertokaa. Jes, eli tämähän nyt simuloi sitten sitä juicya, kunnon paksua Gordon Ramsay-tyylistä burgeria. Jokaisesta on lähtenyt vähän nesteitä tästä. Oletan, että toi painohomma on ihan vastaava kuin noissa smasheissakin, eli tää on varmaan samanlainen. Näyttää kyllä juicilta myös tää. No joo, ehkä vähän nyt meni yli siitä medikasta, mutta kuitenkaan ei missään nimessä kuiva, koska tää 7% näyttää aika juicilta. Ei muuten paha. Hyvin tämmönen lihaisa ja yllättävän juicy. Mä vähän pelkäsin, että taas ollut nyt kuiva, mutta toisaalta ei siis mässikään nyt ollut niin kuiva kuin mä kelasin. Helposti voisin syödä tällaisen burgeri, missä on 7% liha tollasena. Ei mitään ongelmia. 17 ja tässä nyt on ihan jäätävä ero. Siis niin kuin näkyy, niin rasva vaan valuu. Jos et tiedä paremmasta, niin toi 7 maistuu tosi hyvälle, mutta sitten jos sä tiedät, niin sulla on ongelma. On huomattavasti juicimpi. Tässä on myös parempi Maillardi, eli toi vähän maistuu paremmalle toi pinta tossa. Silti aika lihainen, rasvaa löytyy mukavasti. Ja sitten tää 40, tää on niinku, tää valuu ihan käsi. Siis tää on todella juicy, niinku näkyy tosta. Niin nestettä on. Tää on niin juicy, että tää on jopa semmonen vähän vetinen. Tosi pehmeä, rasvan maku. Hyvä suola, tää on hyvän makuna. Mutta nyt tämmöiseen burgeriin mä sanoisin, että tämmönen karkeampi jauhatus on parempi. Koska siinä smashissa se ei sinänsä haittaa. Sä halutkin, että se on semmonen ehkä jopa vähän pehmeähkö. Mutta tässä tää menee niinku liian tämmöiseksi jauhelihapihviksi. Missä ei minkäännäköistä purutuntumaa. Niin joo, maku on tosi hyvä, todella juicy. Ehdottomasti iso ero myös tuohon 17%, mutta valitettavasti tässä mun pihvissä nyt ei ole niin oikein rakennettu. Tää on tosi naista testi. Seuraavaa. No niin, sitten meillä alkaa grande finale ja tässähän meillä on tokikin mukana majoneesit ja juustot ja suolakurkut ja kaikki burgeriainekset. Tehdään yksinkertainen burgeri, mutta tehdään smash-burgeri. Ja koitetaan, että mikä noista pihveistä nyt lopulta on sitten paras smash-burgeriksi. Äsken kun mä söin noita isoja burgereita tai noita paksuja burgereita, niin mä huomasin, että toi 40%, vaikka se oli tosi hyvä ja juicy, niin mulle tuli vähän semmonen ällöolo. Niin kuin ei kannata ehkä burgerilihaa ihan noin paljon laittaa rasvaa. Nyt siis sen takia laitoin, kun tää oli tämmönen käytännön koe, empiirinen testi, mutta uskon, että se niin sanottu sweet spotti löytyy kyllä varmaan 2, 5 ja 30 väliltä, mutta katsotaan mitä tää viimeinen testi sanoo, kun meillä on oikea burgeri käsillä. Eli siitä vähän majoneesia, annetaan vaikka ihan ekana näille sämpylöille vähän väriä pintaa. Pannu on niin pieni, että mahtuuko edes 2 yhtä aikaa. Ja kyllä ne sinne mahtuu. Sitten jokaiseen tulee 1 juustoviipale. Siinä on sämpylät. Sitten vaan smashailee taas. Timeri. Suola. Kääntö. Suola. Juusto. Sulatetaan juusto. Valmis. Nyt näyttää todella juicilta. Sitten seuraava. Smash. Suola. Kääntö. Oi, nätti. Nättiä. Sitten katsotaan mitä meille käy tämän viimeisen kanssa. Äsken oli vähän hankaluuksia saada pysymään se kasassa.
Okei, nyt se meni ehkä vähän paremmin. Se on paljon tommonen heikompi tuo rakenne, niin se on vaikeampi saada pysyä kasassa, mutta hyvin se nyt meni. Hyvältä näyttää ja saadaan vielä tuo juusto tuohon päälle. Ja nyt tässä samalla voidaan alkaa kasaa burgereita. Kaikkiin 3 kurkkuviipaletta, pistää 4. Sieltä pihvi. Hyvältä näyttää tuohon päälle. Sitten tehdään snadi majo tähän hattuun. Eli yksinkertainen burgeri, missä tulee kuitenkin toi pihvin maku esille. Noin, sit päästään kohta maistaa. Okei, sitten päästään maistaa ja ihan ekana pistää nämä kaikki puoliksi. Katsotaan näkyykö tässä niinku visuaalisesti mitä eroa. Eli siinä on ensimmäinen kilpailija numero 7. No, eipä tosta nyt ihmeitä voi sanoa. Numero 17. En mä oikein tostakaan mitään saa irti. Ja numero 40. Aika tasaista vetoa. Olisiko ehkä ihan vähän juicimman oloinen toi, mutta lähdetään maistaa. Sillähän se selviää. Number 7. Nämä täytteet tekee niin suuren eron. Hyvä perusburgeri. Voisin tehdä uudelleen. Tästä pitäisi saada tehdä sokkotesti. Tää ero 7 ja 17 välillä täytteiden kanssa on hyvin pieni. No joo, kyllähän siltä huomaa. Ja sitten jos tää liha olisi enemmän, niin se huomaisi varmaan selkeämmin. Vaikka tuplanne tai smässi, tai sitten isommalla pihvillä. No miten sitten 40? Joo, kyllä tässä se huomaa, että tää on pikkasen juicimpi, rasvasempi, ällöttävämpi. Sanoisin, että 40 on liikaa rasvaa, valitettavasti. Näistä varmaan tää 17% on kaikista tasapainoisin, mutta uskon, että se täydellinen rasvapitoisuus on siinä 25-30 välillä. Ja me tullaan testaa se vielä jatkossa. Tää oli erittäin hauska testi, erittäin hauska video tehdä. Sain maistella hyviä lihoja, hyviä hampurilaisia, mikäänhän näistä ei ollut paha. Ja oikeastaan niin kuin suurin ihmetyksen aihe mulla on se, kuinka hyvä tää 7-potkunen liha lopulta on tässä hampurilaisessa. Kyllä sen selkeästi erottaa tähän 40 ja myös tähän 17, mutta siinä missä mä oon pitänyt vähän outona joskus aiemmin idea, että teki 7% jauhelihasta hampurilaisia, niin tämän videon jälkeen mä voisin jopa ehkä miettiä sitä, jos on vähän kalorirajoitteinen. Mut joo, pistä kommenttia alle, haluatko lisää tällaisia videoita, testivideoita. Me tullaan taatusti testaa hampurilaishommia ja tuolla pizzapuolella on myös muutama, mitä mun on tehnyt mieli testata, niin voidaan jossain kohtaa tehdä niitäkin, jos te haluatte. Kiitos paljon kun katsoit tänne asti ja muista myös se jäsenvaihtoehto ja WhatsApp ja dikkaa hypetä. Me nähdään seuraavissa jaksoissa. Adios. Taitaa 1,5 hampurilaista jäädä myöhempään.